se pallo? Ei se mitenkään ahne on, mutta... Koske! Ai! Hyvää! Hieno! Vähän mallaat jalkoja sinne. Vähän mallaat jalkoja sinne. Hyvä poika, kokeillaan vielä. Koske! Toi! Hieno! Oh, nyt ei tehdä enempää, se oli niin hieno. Ui, olo. Sä et syönyt sitä namia näkeä. Oi. Poika. Hieno, siis tollehan mä oon tehnyt. Mä haluaisin, että siinä on sitä matkaa. Toi! Hyvä. Se oli nyt sit hyvä. Heitä vaan niinku suhta pois täältä ja luokilla. Mieluummin se joutuu niinku ihan lähellä. Okei, okay. Eikö sit se pitää vähän tonne? Niin. Mut se pitää, sanot sen verran niin myöhään, että se käännyt mun toisen puolella. Joo. Hyvä! Hieno! Tai nuori vielä, semmonen se... Ihana! Liikuta sitä kälmaseltä, liikuta. Näin. Siis vaan ajatuksena, heti kun se jalat on paikoillaan, niin mä naksautan, niin sit mä liitän tähän sanan. On, siis mä oon vähän testannut kaikkea, vähän se. Hyvä, se oli seiso. Seiso. Miltäs nää näyttää? Sit. Vau. Wow. Se oli aika hyvä. Mitä sä oot tehnyt? Oi, se oli hyvä. En mitenkään. Tehnyt vielä pysähdystä siinä. Siinä se ei varmaan odottanut. Niin. Taka. Sivu. Vau. Wow. Hieno. Kipi. Vau. Wow. Hyvä. Se... Tosi hyvä. Nyt teet sen taas sen sivulle tulon, mikä sun mielestä on niin huono. Ei se äsken ollut. Ei ollutkaan, mutta niin kuin... Sivu. Normi. Sivu. Normi. Joo, nyt se tulee tarpeeksi tänne. Joo, nyt se tulee. Niin. Vau. Wow. Auttaisiko se käsi? Auta. Aika, no tauta se enää. Hyvä. Okei, kellekin soittaa, kun... Hyvä.